Moi, tää Jamppero taas ja tänään pelataan Survival Surfia. Heh. Loading. Hipi, poliisi. Joo, hyppy. Hyppy. Pyörähdys. Joo, pyörähdys. Pyörähdys. Tässä aloituksessa ei voi kuolla. Hipi. Hujaa, hujaa, hujaa. Dyn, dyn, dyn. Hän yhteen nyt, hui, hui. Ai, poliisi sai minut. Ai, on toinen poliisi. Matkamme käy sateenkaareen. Ja mihin mä mukaan kuolin? Joskaan enkä edestä hajaa. Ette nähneet minua konstaapeli olla niin salaman nopea. Äijä kuollut. Hujaa. Poliisi sai kiinni. Hujaa. Noin. Poliisikin vähän näkyy jo siellä taustalla. Se ei meitä estä. Ei myöskään liikkuvat junat, jotka meinaa tappaa. Äijä kuolleen. Pääsimme ennätysvauhti numeroon 0. Oikeastaan enemmän. Video on vasta kestänyt 2 minuuttia. Hui. Tää oli äkkiväistö. Hui. Olen kyllä joskus pelannut tätä aiemmin, mutta en kovin usein. Mulla on 5 avainta, mä en käytä mun avainta pelastukseen. Tosiaan noita avaimia voi käyttää pelastukseen. Mä en vielä sitä maininnutkaan. Ja tässä voi ostaa tyyppejä avaimilla. Ai. Onneksi mä en painanut melkein. Se oli sentin läheisyydellä, että mä painoin sitä, että käytä 1 avain. Ajaa. Liikuks? Juna. Ai. Ja seinää päin. Tiemme käy seinää päin. Oikeastaan rikkauteen. Olemme niin rikkaita jo. Koska poliisi ajaa meitä takaa. Mä en ehtinyt pelastautua. Niin. Pelastautua. Mutta kenelleköhän tää maksaa, että tätä pelastautuu? Poliisilleko? Poliisi ei varmaan päästä helpolla. Joku super jänisloikka. Glove.
Ehe. Melkein oli alleluja. Tää on hirveellä. Ai, mä olin niin nopea. Ja ennätysvauhti taas. Olen rikastumisvauhdissa tässä pelissä. Ei pelillä, vaan pelissä. Glove. Taikasana on glove. Miksi mä en kääntynyt sinne? Ja kaksinkertaisuus. Ai, mikä simpukka. Mysteeri on 1 000 000 euroa. Anteeksi, tässä tulee ihan vaan mainoksia. Ja vielä sen lisäksi, että tämä mainos on väärinpäin. Tai ei ehkä ihan teillä väärinpäin, mutta mulla on. Tässä pelissä vaan tulee näitä mainoksia, enkä minä voi estää niitä. Miksi mulla on plussaantunut kolikot? Varmaan painoinko mä jotain vahingossa? Että käytä 1 000 000 koinuksia pelastuaksesi. Kun tullaan kivinyrkkiin. Kaksinkertaisuus. On kaksinkertainen. Etkä poliisi voi mitään, koska olen niin voittamaton. Kun tullaan kivinyrkkeilijä. Hujaa! Superkengät. Ai, ja kuoleman kengät. Hujaa! Ai, ja kuolema. Ennätyskorenev. Mä puhun todella vähän. Se saattaa olla onni joillekin ja joillekin epäonni. Sen takia, että en mä keksin mitään sanottavaa. Ja naamailla. Huja. Oo. Näittekö te ton poliisin superloikan junan sisään? Kukaan ei naura. Mutta näittekö te sen? Loikan. Tää jakson nimi voisi olla sitten poliisin ihmeloikka. Tai en mä tiedä, tulisiko tästä edes sen nimistä. Ehkä tai ehkä joo. Poliisi, et saa minua kiinni, olen niin mohittavaton.
Vaikka sä oot voittanut mut 800 kertaa, mutta se ei merkitse mitään. Mitään. Ei yhtään mitään. Koska sä 5000 kertaa voitit mut ja mä kuolin. Ja poliisi taas. Poliisi. Miksi sä teet? Tää oli 2. ihmeloikka. Sä jäit niitten junien väliin. Toisen kerran. Mun bukiset ystävät. Juu, hattu. Just mainos. Mainos. Mä en tiedä, onko tää teidän mielestä häirittävää, kun tässä videolla saattaa tulla aina 2 mainosta. Mutta tästä tulee, tai mitä tässä tuleekaan tästä, ei tule mitään. Didididin, juoskaa henkenne edestä. Poliisi on niin pelottava. Noin jo. Juostaan subivausur. Miksi mä pääsin? Tämä oli kyllä todella lähellä kuolemaa, kun mä vaan testasin, että jos mä kerran painan ruutua, niin hyppääksä, mutta ei se hyppää. Tämä on ai, naama. Älä konstaapeli, minä vihaan sinua. Hei, tule takaisin. En tule, olen rosvo. Sinä poliisi, minä pelkään poliiseja. Mä yleensä tykkään äänellä näissä peleissä. Mä menin just niitten coinsien ohi. Raketilla lennetään. Jetpack. Jetpackilla me lennetään. Kauas. Lähelle. Vai mä en miksi mä en tajunnut vetää 2 kertaa? Sen takia mä heti alussakin vahingossa vedin itteni seinää päin. Tästä ei tule yhtään mitään. Melkein. Mä taas tein sen. Poliisi, varo. Oikeastaan älä varo. Ai. Ja kuoleman rosvot, jotka taistelevat kuolemaan asti. Ei lopeta koskaan. Hui. Mun magneettien voima. Magneetti. Mä en ehtinyt superkenkien luo. Tämä on se syy, minkä takia kaikki vihaavat häntä. Ai jo. Koska... Miten? Ei. Vihaamaan ehkä jotkut, mutta ei ton syyn takia. Että mä osaa pelata. Varmaan sen takia mun kaverikin vihaa mua. Koska en osaa pelata. Ai. Viu. Poliisi.
Poliis. Ai. Mut hei, eiköhän tässä olisi tarpeeksi tänään sopivaa surffia. Toivottavasti piditte meidän seuraavassa jaksossa. Se on moi.